No niin, siinäpä meillä on kopteria. Tuulet tuntuu liikkumaan. Alla liikkuu tuommoiset ledit tässä. Ja tätä nyt ei ole laattu. No pitää laata tämä ja siinä tulla mukana tämmönen. Se USBilla pystyy laittamaan se akku, mikä sillä tulee. Tuon näköinen vehe, se on aika, loppuus on aika iso kokoinen. Tää ei tuu mikään semmonen ihan pieni räpsy oo. Hinto tämmöisellä on 100 € pinta. Se on ihan hyvä hinta, että jos aloittelee tämmösiä, niin voi tunnustella, että miltä se tuntuu. Sitä kameraa tämmönen ajattelin sitten paremmin, jos hankki, niin GoProta sitten siihen voi vaatella. Tässähän on tämä kaakosjärin ja tänne laitetaan sitten puhelin tuohon kiinni. Tuollahan tuo näkyy, nythän tuo kamera ottaa kuvaa. Katsottapa se virta. No virta riittää siinä virta sen verran, että se liikuttelee tuota kamerata kuitenkin niin. Noin. Terve! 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 Matsai! Terve! Mitä kuuluu? Pottu se täällä vaan on. Joo, tämmönen vehe ja tuota. Sillä ruvettais sen testailemaan, kuhan. Saa akun laattua ja oppii ajaamaan tätä tai lentämään. Tuosta nyt näkyy tuosta ruukusta tuota pihalta, kun otetaan kuva. Kyllä se ihan riittävä hyvää laatua ottaa, että 720 se ottaa tämä kamera, että kyllä se laatu riittää. Siinä on nyt ilmeisesti semmonen, että se niinku napsii suoraan. Tai se tallentaa niin sinne puhelimen muistiin kaikki. Otat kuvia tai videota, niin se sinne ottaa muistiin. Että siihen ei tarvitse, ainakaan minä en löytänyt tuosta SD-korttipaikkaa mistä, että en usko. Että kun minä nyt kuviakin otin, niin kyllä se tuonne ne tallentaa. Tätä ei semmonen rakennelma. Tuon näköinen on tuo ohje. Enpä minä nyt tästä oikein muuta osaa vielä sanoa. Sittenhän me nähdään, kun rupeaa tulemaan ensimmäistä testivideota. Miltä se näytäisi. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnin, niin täältä tähän.